sulla on päälläs. Nyt sä vasta oot vitsin keksinyt. Mitäs se mummolle kuuluu? Eikä toi vielä mitään, mutta ajattelin, että se on ostanut toisen samanlaisen. Ei oo totta. Mikä takia sulla on mummo musta silmä? Sohasin vaimossa itteen kepillä silmään. Hyvä vitsi, mummo sohasi itteensä silmään. Sohasis kuule seuraava kerralla.